Hei, Helsingin tuomiokirkossa säilytetään erityisen arvokkaita kirkkotekstiilejä täällä kryptassa. Kirkkotekstiilit on aktiivikäytöstä jo päässeet ikään kuin eläkkeelle. Erityisen hieno antependium on valkoinen, jossa on Pyhän Yrjänän tarina kirjailtuna käsin. Antependium on lahjoitus Tukholman seurakunnilta Helsingin kaupungin 400-vuotisjuhlaan vuonna 1950. Arvotekstiilejä säilytetään niin, että ne on hapottoman paperin sisällä, jolloin niitä ei sitten ilmansaasteet eikä valo pääse vanhentamaan entisestään. Tämä antependium on käsin kirjailtu. Antependium tarkoittaa alttarivaatetta. Moikka, mun nimi on Viivi ja mä kerron teille tänään legendan partiolaisten suojeluspyhimyksestä Pyhästä Yrjöstä. Kauan aikaa sitten, kaukana täältä, oli pieni kylä, jota hallitsi kuningas. Kylässä elettiin rauhallista elämää ja kaikki oli hyvin, kunnes jostain saapui lohikäärme. Lohikäärme tuli siihen kylän ulkopuolelle ja vaati joka päivä jonkun uhrilahjan itselleen. Niin kauan kuin kylässä oli lampaita, niitä vietiin yksi päivässä lohikäärmeelle ja lohikäärme pysyi tyytyväisenä. Lampaat loppui kuitenkin kesken. Silloin kylässä päätettiin kuninkaan johdolla, että joka päivä arvottaisiin, kuka kyläläisistä joutuu lohikäärmeen ruuaksi. Näin toimittiin jonkin aikaa, kunnes arpa osui kuninkaan tyttäreeseen. Kuninkaan tytär vaati, että näin toimitaan. Arpa oli osunut häneen ja hänen oli määrä mennä lohikäärmeen syötäväksi, vaikka kuningas häntä vastusteli. Onneksi lähistöllä oli kuitenkin Yrjö-niminen ritari. Yrjö kuuli, että lohikäärme piinaa kylää ja päätti lähteä katsastamaan, mikä tilanne oikein on. Hän saapui paikalle ja päätti, että tämä ei ole hyvä, että ihmisiä uhrataan lohikäärmeelle ja halusi lähteä taistelemaan lohikäärmettä vastaan. Hän haastoi lohikäärmeen kaksintaisteluun ja onnistui surmaamaan lohikäärmeen. Kuningas oli tietenkin riemuissaan tästä, koska hänen tyttärensä ei joutunutkaan lohikäärmeen suihin. Yrjö sanoi, että teki vain sen, mikä jokaisen olisi pitänyt tehdä.